Nice story. I don't see how it connects. What do I gotta draw you a map? Al Bashir was never there. That's why you went in. We knew he was in Tehran somewhere. He'd gone into hiding. I see. And until this point, you didn't believe Al Bashir was affiliated with Solomon? There was no link? Just what I saw in Iraqi Kurdistan when I saw Solomon. I've got a question. Al Bashir was their JFK. We should have left him where he was. You remember saying that? No. Who did? I don't know. Sure you don't. I bet you don't know who shot your CO either. Fuck you. Let's not forget the nature of a little interaction here. This is not a trial. You are guilty. I know how your fucking story is. We're not here to manhandle him. Let him go. Now, as far as our treatment of him goes, our directives are very clear. I just want to get to the bottom of this, and I want to do it cleanly. Fine. Tell us how you found the nuke in Tehran. That is a big city. It is. No gun trucks yet. Nope. Wheels of fate turn slowly, my brother. Misfit, this is Haymaker. Send traffic. Misfit, BDA of airstrike targets turned up inconclusive. However, as of about 300 hours, forward elements of Colonel Garrison's regiment took to Fia Bridge. This puts Misfit and Haymaker in position to capture enemy structures housing strategic intelligence break. Your first objective is Kodir apartment complex beyond the canal. We will commence the assault in one mic. Get ready to step off, Al. Copy that. There's Haymaker. We're going. All call signs, Misfit. We on mission launch. Repeat, we on mission launch. Sir. Roger. Blackbird. Mortar up. Mortar. Go! Go! Oh, what the heck did that fire was? Got that ääni. Vittu, ne on panostanut näihin ääniin. Minkäs vuoden peli tää olikaan? Koska pitää tää näyttää kuvaa. Suppress
meni niin hyvin. Mä oikeesti kiinnostaa tää, että kuinka pitkä tää kämppää on, niin mulla on tossa näitten leveleitten nimet täällä lista. Niin. Tän missionin jälkeen ollaan huolossa. Ollaan puolesvälis peliä ja tällä hetkellä mä oon kuvannut tunti 14. Eli ihan kun tää olis 2-3 tunnin kämppäni. Ja kun mitä mä katoin, niin... Niin, sieltä howlongtobeat.comista, niin mä katoin, että porukka on pelannut tän 4.5 tunnissa. Tää ois yhtä pitkä kuin Bad Company 2, mutta jos tätä tahtia, niin vittu se on... Ei todellakaan oo Bad Company 2. Sinä... Bad Company 2 ja 1 piti olla suunnilleen saman pituisia. Bad Company 2 on paljon lyhyempi. Joten tiiä sitten. Sen takia... Ja vittu, eihän tässä oo edes mortari. Noi hiekkasäkit just suunnitellaan siihen, että se ei menis läpi. Olit kyllä. Toi. Sitä mä just mietin, kun tossa oli mortari, mut sitten kun mä tulin siihen, niin ei mitään. Vastaista. Katotaan jos tää... Jos tuntee, että on se on. Tässä ota se, siinä piti olla se mortari, mutta ja mikä ampukin, mutta sitten heti kun mä pääsen siihen, niin sitä ei ollutkaan, niin jää tää on jäi. Tuo.
Jumalauta, meinas on yllättä. Rikkoleja. Mikäs tää? Joku Audi Mondeo. Captain Brady! Outstanding job securing the apartments. 1-3 will detach from Mister for this mission. You're with us. About this route. 1-3 is the fastest course we can plot to the bank. Over. It's going to take us right up. I mean, that's all Badlands after the tunnel, sir. Save them the trouble. Seriously, we're gonna get jacked. Frankly, gentlemen, I'm not hearing the aggression I'd like. Keep scanning. Nothing yet. Shit, where's he going? Copy, 1-3, no need to turn back. We're gonna push this vehicle out of the way, out. You heard him, pull over. Mikä auto pois sieltä? Vittuhän, minä on hyvä auto. Let's get this over with. RPG, overpass! Eikö nää oppinu elokuvista ja peleistä, et nää... Aina tällä tietä. Ampus. Thank you.
Tää on kyllä oikeesti hienoa. Tässä, tässä on joku valo, joka on suoraan feissiin. Se oikeesti kokasee. Noin valot. Ne oikeesti vaikuttaa siihen, mitä sä näet. Fiesta kopio tää. Tää on muuten oikeesti Fiesta. Vähän epämuodostunut Ford Fiesta, mutta Fiesta kuitenkin. Hey! Get the fuck out of here! Joo. Mä ainakin haluun lähteä. Voikin tapa mennä auesta. Flair! You good? Good? Motherfucker, that was a T-90 and I'm still breathing. I'm better than good. I'm fucking awesome. Blackburn! Blackburn, you okay? There's gotta be a way out of here. Let's go! Request immediate air. T-90 tank 200 meters from. How copy? Miten mun aseet? It's gonna cut them apart, man. There's fast air and Cobras on station. If they can get here in time. Aika jännä, että aseet vaihtuu yhtäkkiä tosta. Niinku et hei, mä tiputin sen, mikä se olikaan, Skarri, vai mikä he lähti, ja sitten yhtäkkiä repäsi jostain perseä tämän nelko ja haudu. Fucking T-90's back! We gotta do something! Where's he going? Fuck! Burn, motherfucker! Työntäkö sitten? Oi saatana! Tää logiikka. Sille, että hei, sun on mentävä ekana, että ne AI:t lähtee liikkeelle. Mutta jos sä meet ekana ja menet vielä siinä AI-reitillä, niin ne AI:t työntää sut vittu pois sieltä suojasta. Vitun loistavasti suunniteltu. Vittu mä tykkään näistä pelejä. Yes, so. Mä tykkään, mä en tykkää käyttää automaattia. Vaan se single fire. Mitä vittua tässä pelissä nyt oikein tapahtuu? Onks noin hengissä vai ei? Ah, ne vaan hävisi. Move.
paitsi vittu A4:ssa. Niin tietenkin olisi ollut ehkä järkevämpi mennä jotain muuta kautta kuin sitä kautta, mihinkä se ampuu just. Hyvin menee räyhän aivot, te toimitte taas. Toimitte loista. Secure the javelin! Light that fucking thing up! Move, move, move! Ei siinä vittu mitään. Onneksi on koko päivä aikaa vittu. Voin pelata vaikka 2 päivää. Secure the javelin! Light that fucking thing up! Tuskin mä tätä samaa leveliä jaksan 2 päivää. Joo, mikähän mut tällä kertaa tappaa? Ei ollut ainakaan se tankki, koska se tankki ei ampunut mitään. Secure the javelin! Light that fucking thing up! Resoluutio. Se potkaisee noja alas.
vittu mikä apina saa. Tää muuttukin Tomb Raider. I'm in. Mitä vittu siinä tapahtui? Ei vittujen kevät. Tää on loistava peli. Missä tässä on puukko? Mä haluun tietää se. Ah, puukko on. Knife, you go! Ei saa! Tätänä! Otahan kertaa mua kuollu jo tässä levelissä. Nice, you go! Vittu täällä kuolee. Vittu, on kyllä kohta. Nää heittää pitkällä.
Mitä vitun lasia toi on? Periaatteessa mekin voin olla tässä. Moi! Ah, se on. Hyvä. Kiitos. Moi. Good timing. Let's keep moving. Ah, ryöstetäänkö mun pankki? Oliko tää peideitä vai? Gentlemen, we're looking for any sign of Al Bashir. Find it, bag it. You guys, clear the basement. We'll sweep the rest of the building. Roger. Blackman, come on. Montez, door. Raha. Lisää rahaa. Okay, shaft looks about 60 feet down. Slow and quiet. Pay out your rope, careful. Mission impossible it is. Blackburn, on point. Keep tension on the line. Yep. I hear something down there. Olisiko toi... Miksei tää vois olla, et painaa S eikä tällä, että joo, paina space. Tää S ja space ja yhteen, niinku et ite vois liikuttaa eikä tällä, että tää on niinku animaatio periaatteessa. Tässä ei mitään on omaa kontrollia. Blackburn, prep a flashbang. Aika. Tai sitten. Satana. Ei edes päässyt holviin asti, vaan ei on se hauki. Näyttäisi olevan hauki. Maybe Al Bashir is in there? I don't know. Let's find out. Makovic, open the gate. Burn the hole! Clear! Clear! What the fuck is this? Montez! You smell that? Smoke. Cordae. Let's get this door open. Tämä muuten ollut oikeesti pitkä leveli. God damn it, Timmy! Yeah. I'm going in. Missä tässä on? Valo. Clear! Holy shit! It's a gold mine! It's an operations room. Looks like they tried to destroy it. No, look. Shit's still here. I want everything bagged and tagged. Uh-huh. Oh, shit. We got maps of Paris, New York. I got a train timetable here. It says 6:02. Holy shit. Come over here.
radioactive. Is that a good idea? We don't got a choice. Holy shit. You know what that is? Russian. Portable nukes. There's only one there. Wait, there's room for two more. Where the hell are the other two? Hey, you need to see this! Not the answer that. Yeah, Delta Batman. Oh, shit! That's Al-Bashir. Who's the other guy? I don't know. They're coming down. We need to secure the nuke and get the hell out of here. What about the intel? No, no, there's no time. Let's get the nuke and move. Now this whole building's gonna come down. This is Misfit 1-3. Misfit, this is actual send. Misfit, we have secured what appears to be a WMD. Break? There may be more than one. Misfit 1-3, you're breaking up. Are you reporting WMD? Say again, you're breaking up. Oh, that can't be good. Ja nyt ollaan puolesvälis peli ja tunti 4-6. No ja. Eli tää on joku 3 tuntia peli. Ellei sit nää levelit just pitenne, kuten nyt on. Tää oli tosi pitkät leveli. Tai no sinänsä mä kuolin moneen kertaan, mutta oli tää loppujen lopuksi aika pitkä leveli verrattuna noihin aikaisempiin. How many portable nuclear devices did you see in the bank vault? One. You saw one? Just one, but space is for three. Just because I see a couple of lights at night doesn't mean I saw a goddamn UFO. Look, we believe there were three. I believe Elvis is still alive too, but I'm not buying any tickets for fucking shows. How about the other nukes? Well, one's already here. So you don't know about Paris? What? You heard me. He didn't stop it. Who didn't stop what? You mean him? He used to be Russian Spetsnaz, Vimpel Unit. Dmitry Dima Mayakovsky. The kind of operator who doesn't show up someplace by accident. We know you know him. Hey, we've met. If you want to make a point, make it. We think you know why he was in Paris. Tell me what happened in Paris, then I'll tell you. We don't know any more than you do. The only person who knows what happened in Paris is Dima. Ai nyt me pelataan jollain Diimalla. Kyllähän se esimerkiksi lentotehtävä ei ollut tällä hahmolla tai perustella. Дима надеюсь, что американец сделает то, что ему положено в Нью-Йорке. Рук, подтвердила правила игры? Да, самое главное захватить ядерное оружие, чтобы это не стоило. Как с французской полицией? Если бомба взорвется, то будет обвинять Россию. Тогда миллионы погибнут. Несколько мертвых полицейских, ерунда по сравнению с этим. Соломон, долбанный псих. Даже после того, что случилось, все равно хочет реванш. Соломон может быть и псих, но отлично знает, чего он хочет в этом сюжете своей цели. Дима, ты помнишь, последний раз мы здесь были по Триумфальной арке, у могилы неизвестного солдата, помнишь, что ты сказал? Что если бы были люди осознали, какого здесь мы оказываем на мир. Да, сегодня несколько человек узнает о том, что мы сделали для человечества. Понимаешь, я все время думаю об этом. Меня это мучает. Но я себе это стараюсь подавить. Приблизимся к Евроэкстабмену. Мы в зоне поражения от фондовой биржи. Дима, зажигаем ЭП-блокиратор. Соломон не сможет активизировать ядерный чемоданчик с настояния, если мы будем в близости от него. Вот они, мы приехали. Вот здесь. Готовься. Помни, в ядерный чемодан не стрелять. Он может повредиться, распространить энергию. Все готовы? Давай, жми на газ. Давай. Пошли быстрее. Витала Париж. Меня! Через автопарк. Вниз на уровень Б, потом вверх по лифту.
Missä? Tuolla. Okei! Käsi vähän! Kun nää AI työntää. Mä en ymmärrä minkä takia AIlle pitää laittaa kollision boksit silleen, että... Koko ajan törmää sivuja. Se, että niitten läpi vois mennä, on niin paljon parempi läpi. Melkein muuten ammuin niitä. Olis varmaan räjähtynyt taivaan tuuli. Miinus yksi ja pitäis mennä kakkos. Näitä oli yhdessä vaiheessa peleissä ihan pirusti. Nykyään niitä ei taida olla niin paljon. Правая сторона контроль.
расположение соблюдателей. Топор лично, сообщи расположение факела. Прием. Основной торговый этаж вон туда. Kuussataa panosta. Mikä vittu niin paljon tarvitaan? Tääkin on niitä pelejä, missä panoksia annetaan aivan liikaa. Missä vittu taskuissa tää pitää ees tota vittu puolta sitä panosta? Tää on hyvä, kun tää on muuten tehty hyvin realistisesti tällä, mutta sitten just niinku noi on ihan liian yli. Se olisi hyvä, jos siinä olisi 120-150. Se olisi vielä realistisempi kuin 500-600. Lähin tota jahtaa sitä jätkään. Mä unohdin, että siinä voi olla jotain muuta porukkaa. Onneksi tää checkpointti on tällä järkevä. Sieltä saatana iskee taas. Ja mitä vittu tässä ilmassa oli? Jotain myrkkykaasuhan se on. Tehokasta tavalla. Сюда, тогда мы его захватим, понял? Ну, ё-моё,
Давай! Все проверено! Я не вижу бомбу! Иди вокруг автобуса! Vittu jätkä, come on! Mä luulin, että... En niinku voi edes noihin saatana luottaa. Niinku kaikki täytyy saatana tehdä ite. Älä vettä. Matrixia vittää. Ui saatana, hyi helvetti. Всё. Давай. Давай, иди за бомбой. Нет! Оставь меня. Мне конец, я... Давай, не можем оставаться! Мы должны следовать его приказу! Давай, Димо! Вперед давай! Нам нужно идти! Пошли! Siitä hienosta. Ja älä nyt vaan sano, että se alkaa ottaa uudestaan sen katsin. Hyvä, hei. Miten tää yksi juoksee tässä vaan läpi? Mitä vittuu? Viimeksi me otin 3 vai 4 luotia ja nyt on yhtä.
Безопасен это. Что за херня, блядь? Это же пустышка, не ядерное оружие, блядь. Топор лишь ему, где факел? When was this? 10 hours ago. 80,000 dead. Ground Zero was the Euronext exchange. How's it feel? You think I wanted this? You OGA guys are even more fucked up than I'd heard you were. I'm trying to stop this from happening in New York. Who do you think did it, Sergeant? The PLR and Solomon. Well, the blast yield matches Russian suitcase nuke specs. We put Dima in country at the same time. Do you know how that looks? Dima was trying to stop it. The Paris nuke must have been one of the missing ones. Bullshit. Then what? Didn't you still let it happen? Sergeant, go back in time to the bank. You said the Paris nuke links to the bank. Can't be, Dima. Can't be. I am waiting. I sent out a distress call. Anvil 3, part of Charlie Company First Tanks. They came to get us. Miller came to get us. Slow down, it's go time. Miller, stop. Plant one out. I'm gonna be all right, Miller. Yes, we'll be back in time for his birthday. Ja hyvä, kun toi maisema näyttää ihan kuin se olisi maalattu, että sitä on todennäköisesti se onkin vaan Photoshop. I'm
Standing by for gun run. Look at that fucking behind. Okay, Miller. Lay's the target.